Moi! Me Ollaan Panni ja Senna. ja Me tehtiin meidän esitelmä. modernismista. Okei, eli ensin vähän tästä yhteiskunnallisesta tilanteesta. 1800-luvun alussa murteet ja väestöryhmien kielenkäyttö poikkesivat toisistaan, ja eri murre- tai väestöryhmiin kuuluvat eivät välttämättä ymmärtäneet toisiaan, mutta kaupungistumisen johdosta alueelliset erot kaventuivat, ja kansallisvaltioista tuli entistä yhtenäisempiä, ja myös murteet yhdistyivät yhteisiksi yleiskieliksi. Ennen maanomistukseen perustunut valta alkoi jakautua luokkayhteiskunnan murentuessa ja kaupankäynnin yleistyessä. Myös äänioikeus laajeni ja naisten oikeudet lisääntyivät joissain maissa. Ja myös tämä ensimmäinen maailmansota käynnisti poliittisen vallan uusjaon. Usein onkin todettu, että ensimmäisen maailmansodan rivisotilaat pystyivät ensimmäistä kertaa kirjoittamaan kirjeitä kotiväelle ja kuvaamaan kokemuksiaan. Myös fasismi sai otteen Italiassa 1920-luvulla ja Saksassa ja Espanjassa 1930-luvulla. Teollistuneissa kaupungeissa väestönkasvu ja lisääntynyt asukastiheys helpottivat ajatusten ja painotuotteiden leviämistä. Uusi vuosisata ja sen saavutukset tekniikan alalla toivat tullessaan myös uusia tiedotusvälineitä. Elokuva, radio, gramofoni ja myöhemmin TV tarjosivat mahdollisuuden kulttuurin ja tiedon massalevitykseen yli valtioiden ja luokkarajojen. Koulutusmahdollisuuksien avautuminen laajensi lukutaitoa, mikä puolestaan lisäsi kirjallisuuden kysyntää ja tarvetta kustannustoiminnalle. Kirjallisuus ja kulttuuri muuttuivat poliittisesti yhä merkittävämmiksi. Hallitukset saattoivat käyttää sitä kansan yhtenäistämiseen, liikkeellepanoon ja manipuloimiseen. Oikeissa olosuhteissa massakirjallisuudella voi olla myös demokratiaa edistävä vaikutus, sillä se edistää tasa-arvoa ja tarjoaa tavallisille kansalaisille uusia koulutusmahdollisuuksia ja työtilaisuuksia. Ja näiden avulla voi paljastaa valheet ja puolitotuudet, olipa kyseessä sitten propaganda, mainosmaailma tai uskonnolliset dogmit. Okei, eli siis modernismi oli 1900-luvun alussa kulttuuri-ilmiö, joka merkitsi kirjailijoiden ja taiteilijoiden reaktiota 1900-luvun uusiin olosuhteisiin, jolloin entinen ja vakaa uskonnon, etiikan ja yhteiskunnan järjestys muuttui ratkaisevasti. Modernismi ei siis ole yhtenäinen tyylisuunta tai taiteen yksittäinen ismi, vaan se sisältää useita eri taiteen suuntauksia, tyylisuuntia ja taiteen aloja, joita on ilmennyt samalla ajanjaksolla. Eri kirjailijat kohtasivat modernismin eri tavoilla. Jotkin kokivat vieraantuneensa vanhasta maailmasta ja pitivät vanhojen traditioiden hylkäämistä menetyksenä. Modernistien mukaan perinteinen taide, kirjallisuus, yhteiskunta ja elämäntapa olivat niin vanhentuneita, että ne piti sysätä sivuun ja keksiä kulttuuri uudelleen. Modernismi arvosti uutta ja piti sitä hyvänä ja kauniina. Modernismin eräänlaisena tavoitteena oli taiteen vallankumous. Modernismi pyrkii psykologiseen realismiin. Kaikki tietävä kertoja on hylätty, eikä tekstissä enää pyritä objektiivisuuden vaikutelmaan, vaan kertojen näkökulman ja sisäisen monologin käyttämisen myötä kuvaus on subjektiivista. Raja fiktion ja faktan välillä oli häilyvä, sillä kirjailija ei ollut enää vain taustalla, vaan saattoi ammentaa omasta elämästään tarinoita. Ristiriita siitä, mikä on populaaria korkeakulttuuria, liittyi modernismiin. Avantgardesta tuli modernismin kaudella taiteellisen toiminnan kantava ajatus. Tämä alun perin sotilaallinen termi merkitsee eturintamaa, ja sen tarkoituksena on murtaa uusia reittejä ja venyttää olevassa olevan kulttuurin rajoja. Avantgarden nousu liittyi taiteilijoiden, kirjailijoiden ja säveltäjien tarpeeseen määritellä uudelleen oma roolinsa erottuakseen syntyneestä massakulttuurista. Taiteilijan roolista tuli modernistien kirjoissa tärkeä asema. Keskeisiä tyylipiirteitä kaunokirjallisuudessa olivat ekspressionismi, taiteen suuntaus, joka on saanut nimensä tunteita ilmaisevan tyylinsä mukaan. Dadaismi, joka oli taiteen suuntaus, jossa tarkoituksena oli vastustaa yhteiskuntaa, jossa oli sodan kaltaista mielettömyyttä. Surrealismi, joka oli taiteen suuntaus, jonka pyrkimyksenä oli uudistaa taiteen olemusta ja ihmisen alitajuntaa. Imagismi,
joka oli runon tyylisuunta, jolle tyypillistä oli mielikuvituksellisuus sekä selkeä ja terävä kielenkäyttö. Absurdismi, joka oli paradokseja ja mielettömyyksiä suosiva tyylisuunta. Tärkeimpiä kirjailijoita modernismin aikaan oli muun muassa Franz Kafka, joka oli syntynyt 3. heinäkuuta 1883 ja kuoli 3. kesäkuuta 1924. Ja hän oli 1900-luvun tärkeimpiä saksankielisiä kirjailijoita, ja hänen tunnetuimpia teoksiaan on Oikeusjuttu, Linna ja Amerikka. Toinen kirjailija oli T.S. Eliot, syntynyt 26. syyskuuta 1888 Yhdysvalloissa ja kuollut 4. tammikuuta 1965 Lontoossa. Hän oli englantilais-amerikkalainen runoilija, näytelmäkirjailija ja kriitikko. Hänen tärkeimpiä teoksiaan oli Autiomaa. Myös merkittävä kirjailija tuohon aikaan oli Marcel Proust, joka oli syntynyt 10. heinäkuuta 1871 ja kuoli 18. marraskuuta 1922 Pariisissa, ja hän oli ranskalainen kirjailija. Hänen merkittävimpiä teoksiaan oli Kadonnutta aikaa etsimässä, joka ilmestyi 7-osaisena vuosina 1913-1927. Ja meidän lukeman kirjan kirjoittaja F. Scott Fitzgerald oli yksi Yhdysvaltain merkittävimpiä 1900-luvun kirjailijoita, joka kirjoitti 5 romaania ja useita novelleja. Näistä romaaneista tunnetuin oli Kultahattu, joka me siis Fannyn kanssa luettiin. Okei, ja nyt pikkusen tästä meidän lukemasta kirjasta Kultahatusta. Eli Nick Carraway, joka on kirjan kertoja ja yksi päähenkilöistä, muuttaa kesällä 1922 Long Islandille pieneen mökkiin. Hänen naapurissaan asustaa mysteerinen miljonääri Jay Gatsby suuressa kartanossaan. Kaikki alkaa siitä, kun Nick vierailee serkkunsa Daisyn luona, joka asuu Lahden toisella puolella aviomiehensä Tomin ja heidän pienen tyttärensä kanssa. Daisyn luona Nick tapaa Jordan-nimisen naisen, joka paljastaa Nickille, että Tomilla on rakastajatar. Myöhemmin kesällä Nick saa kutsun yhteen Gatsbyn suuriin juhliin, mikä on todella outoa, sillä kukaan ei ole koskaan ennen saanut kutsua, vaan kaikki menevät juhliin yleensä kutsumatta. Juhlissa Nick tapaa taas Jordanin ja yhdessä he tapaavat Gatsbyn, vaikka yleensä kukaan ei tunnista häntä juhlissa. Gatsby haluaa puhua Jordanille kahden kesken ja myöhemmin Jordan välittää Gatsbyn viestin Nickille, että hän toivoo tämän pyytävän Daisyn luokseen teelle ja haluaa liittyä Nickin ja Daisyn seuraan. Pyyntö vaikuttaa oudolta, mutta sitten Jordan selittää, että 5 vuotta sitten, kun Daisy ei ollut vielä edes tavannut Tomia, Gatsby ja Daisy olivat syvästi rakastuneita. Gatsbyn täytyi lähteä sotaan, eikä hän voinut palata ennen kuin hän oli saavuttanut elämässään jotakin. Daisy ei voinut odottaa enempää, vaan meni naimisiin Tomin kanssa. Mutta kaiken aikaa Gatsby rakasti Daisyä. Kaikki hänen ylellisyydet, juhlat ja kartano olivat Daisyä varten. Hän halusi hänet takaisin. Nick suostui Gatsbyn pyytöön ja Gatsby ja Daisy tapasivat hänen luonaan. He aloittavat suhteen, kuten aikaa ei olisi kulunut päivääkään, tai ainakin Gatsby toivoo niin. Mutta onko jo liian myöhäistä? Voiko menneisyyteen palata? Kultahatussa on paljon symboleita, ja tästä on hyvänä esimerkkinä vihreä valo, joka loistaa joka yö Daisyn laiturin päässä. Gatsby katselee valoa joka ilta Lahden toiselta puolelta ja yrittää käsin saavuttaa sen. Tämä kuvastaa sitä, kuinka hän yrittää saavuttaa unelmaansa, Daisyä. Gatsbyn yrityksellä saada Daisy takaisin käy samalla tavalla kuin yritykselle kurottaa valoon. Hänelle ei jää mitään käteen. Kirjassa modernismille tyypilliseen tapaan kaikki tietävä kertoja on hylätty ja tapahtumat kerrotaan Nickin näkökulmasta. Tapahtumat kerrotaan myös epälineaarisessa aikajärjestyksessä, kuten modernismin aikaan sopii. Tässä on vielä meidän lähteet ja kiitos paljon kun jaksoitte katsoa tämän meidän ihanan esityksen. Moi moi!